Ja tämä oli tosiaan terveydenhoitaja Nina Strömbergin laatima esitys tästä uudesta asetuksesta rokotustoiminnasta ja rokottajasta, mitä se teidän oman työnne kannalta merkitsee. Eli katsotaan sitä uutta asetusta 149/2017. Sekin on hyvää iltalukemista, mutta käydään läpi tässä ne oleelliset asiat. Pykälä 6, rokottaminen, eli lääkäri vastaa rokotustoiminnan suunnittelusta ja toteutuksesta. Rokotuksen pistoksena saa antaa vain lääkäri tai asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut sairaanhoitaja, terveydenhoitaja tai kätilö. Tämä on aika selkeä miten tuo vastuusuhde menee. Käytännössä mitä se tarkoittaa sitten? Se tarkoittaa sitä, että lääkäri ottaa vastuun rokotustoiminnan suunnittelusta ja toteuttamisesta. Kuka saa rokottaa kohtaa on siellä tarkennettu, eli sen todellakin sen rokotteen pistoksena saa antaa se lääkäri tai asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, kätilö. Ja kuten jo aiemmin sanoin tuolla, niin se asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut ensihoitaja kuuluu myöskin tähän, sillä heidät laillistetaan sairaanhoitajina. Mikä se lääkärin vastuu sitten rokotustoiminnassa on? No, hänhän vastaa siitä, että rokottaja on saanut asianmukaisen koulutuksen rokottamiseen, että rokottajan ammattitaito on ajan tasalla, että hänellä on käytettävissä asianmukainen välineistö, paitsi siihen itse rokottamiseen liittyen, siis rokotustekniikkaan, niin hän myöskin ymmärtää rokotuskomplikaatiot, kuten anafylaktisen reaktion hoitamisen. Mitä rokottajan ammattitaito pitää sisällään? Täällä meidän rokottaminen sivustolla, siellä on tarkemmin määritelty, mitä rokottajan tulee osata. Ja sieltä voitte katsoa nämä yksityiskohdat, mitkä on sellaisia kriteereitä, että katsotaan, että rokottaja hallitsee asiansa. Siellä määritellään, mitä asianmukainen koulutus pitää sisällään, minkälainen osaaminen koulutuksella tulisi varmistaa ja ymmärrys siitä, että rokotusosaaminen se on hyvin laaja käsite. Se ei ole pelkkää pistotekniikkaa, vaan se on ymmärrys siitä, että mitkä on indikaatiot, mitkä on kontraindikaatiot. Täytyy voida puhua rokotteiden mahdollisista haitoista, koska haitoista keskustelu rokotettavan kanssa voi johtaa esimerkiksi siihen, että hänen kohdallaan nyt sitten ei kannatakaan nyt rokottaa, vaan siirretään rokotusta eteenpäin. Esimerkiksi jos annat elävän heikennetyn rokotteen ja ihmisellä onkin viikon sisällä joku tärkeä opinnäyte tai työmatka, niin voikin olla järkevämpää siirtää sitä rokotusta viikolla eteenpäin, jolloin tämmöistä mahdollista odotettavissa olevaa haittaa, niin se voidaan optimoida se ajankohta, jolloin se tulee. Eli kaikki nämä asiat sitoutuu se laajempi ymmärrys siitä, että mitä rokottamisessa tapahtuu, että pystyy myöskin vastaamaan rokotettavan esittämiin kysymyksiin siitä, että miltä se suojaa, millä tavalla se suojaa. Mitkä on hyödyt ja mitkä on haitat. Kaikki tämä on terveydenhoitajan hyvää rokotusosaamista, joka täytyy ottaa haltuun. Ja työnantaja on viime kädessä vastuussa siitä, että kaikilla rokotustoimintaa osallistuvilla on omaa tehtävän kuvaa vastaava riittävä ammattitaito. Nämä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuudet, 2+1 opintoviikkoa, niin ne on laadittu sinne valtakunnallisen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuuteen, joita ammattikouluissa annetaan sairaanhoitajan, terveydenhoitajan, kätilön ja sitten tähän erityishoitajan tutkintoon johtavassa koulutuksessa. Tämä on kaikki vielä suomen kielellä, ruotsin kielellä on tulossa uusi, on tulossa versio, mutta että se ei ole vielä valmis. Ja ne rokotusosaamisen perusteet, niitä on 2 opintopistettä ja se toimii sitten näyttönä rokottamiseen liittyvien perustietojen ja taitojen teoreettisesta osaamisesta. Ja sitten on tämä rokotusosaamisen syventäminen,
jota terveydenhoitajaksi opiskelevat ja kaikki ne, jotka tarvitsee syventävää laajempaa osaamista, niin se on myöskin olemassa. Tämä on se niin kuin peruskoulutuskokonaisuus, jota oletetaan, että tämä on hallussa ja suoritettu. Näitä voi tehdä verkkopohjaisesti, niitä voi tehdä työn ohessa, täydennyskoulutustarjonnassa 3 ammattikoulussa tällä hetkellä, Diakissa, Turussa ja Metropoliassa, ja se suoritetaan vain kerran. Että ajatus on, että tämä on se peruspaketti, minkä ihminen ottaa haltuun, ja sen jälkeen sitä ei tarvitse enää uusia. Se, mitä tarvitsee tehdä tästä eteenpäin, niin on ylläpitää omaa ammattiosaamista, joka tarkoittaa sitä, että osallistutte esimerkiksi tällaisiin webinaareihin tai THL:n järjestämiin muihin koulutustilaisuuksiin, valtakunnallisiin tilaisuuksiin, ja näistä sitten portfoliota pidätte, jotta näette itse, että missä teillä on tiedon aukkoja, mitä pitäisi sitten itsellensä vielä paremmin ottaa haltuun. Nämä rokottajan käytännön rokotustaidot, niitä opetetaan esimerkiksi eri rokotustekniikoista, rokotteen annosta ja ohjaamisesta rokotustilanteesta. Osa ammattikoulusta on sopinut alueellisesti, että nämä opastetaan tutkintoon johtavassa terveydenhuollon työharjoittelussa. Niitä voidaan toteuttaa paikallisena koulutuksena, esimerkiksi jo kentällä työskentelevät ihmiset. Ja sitten me ollaan laadittu teille näitä rokotustekniikkavideoita, joita te voitte siellä paikallisesti katsoa. Ja näitä tekniikkavideoita meillä on myöskin ruotsin kielellä. Ne löytyy taas tuolta meidän verkkosivustolta, miten olkavarteen pistetään, miten lapselle reisiliaksen pistetään, miten annetaan intradermaaliset pistokset. Ja kaikista näistä näette ne videot siellä sitten. Ja työn tukena on nämä meidän sivustot suomeksi ja ruotsiksi, myöskin matkailijan terveysoppaan sivustot, joista löytyy sitten matkailijarokotteisiin liittyvät asiat. Ja nämä maksuttomat verkkokoulutukset, joita voidaan katsoa tässä online tai sitten jälkikäteen, niin tehtyinä tallenteina. Ja kuten sanottua, niin jos sieltä ei vastausta löydy meidän sivustolta, niin silloin tämä meidän puhelinneuvonta, joka on auki arkisin 10-12 ja puhelinnumero löytyy tuolta, niin pyritään sitten vastaamaan ja niiden kysymysvastausten pohjalta niin pyritään sitten noita meidän verkkosivuja kehittämään niin, että muutkin saa tietonsa ne kysymykset, mitä teillä on ollut, jos niihin ei kunnolla löydy nykyisiltä sivulta vastauksia. Ja siellä meidän sivustolla on myöskin tämä koulutuskalenteri, sinne on hyvä käydä kurkkimassa, mitä sinne tulee. Aina kun jotain uutta tapahtuu, niin siitä pyritään pitämään webinaari sillä tavalla, että lähestulkoon kuukausittain meillä näitä pidetään. Viime viikolla pidettiin influenssavebinaaria ja nyt pidetään tätä webinaaria ja seuraava on sitten lokakuussa, käykää katsomassa sieltä, mitä on tulollansa. Tämä on oikeastaan se, mitä Niina oli valmistellut, ja nyt jos on taas Leilalla tai Aijalla jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin mielellään otetaan